Tervehdys! Mulle on tullut muutama kysymys aiheesta, että minkälaiset talviretkeily- tai talviyöpymisvarusteet mulla on käytössä. Ja tässä nyt tällä videolla ajattelin teille siihen aiheeseen vastata. Kerrottakoon kuitenkin tässä kohtaa heti jo, että minun varusteet ei varmasti ole mitään markkinoiden parhaita, eikä varsinkaan niitä kalleimpia, mutta olen minä näillä semmosessa 10 asteen pakkasessa ihan hyvin yöni pärjännyt. Tässä nyt tosiaan sain äsken tampattua vähän tarpille pohjaa ja rupean seuraavaksi alustaa siihen levittämään. Ja sitten vetäsen ton tarpin tuohon puihin kiinni ja sitten ruvetaan katsoa noita varsinaisia makualusta-asioita. Jes, eiköhän aleta hommi. Siinä se on. Ja tosiaan, niin kuin ensimmäisenä ehkä jo huomasitte, niin sinne meni tommonen termokangas tuonne alle. Eli se on tommonen makualustaa huomattavasti isompi, jolloin mä saan kamppeille vähän laajemmasti tilaa, niin kaikki ei ole lumihangessa. Ja sitten mä vetäisin ton tarpin tuohon päälle ihan tommoseen perinteiseen muotoon. Nyt vaan äkkiä tarvikepussin suu kiinni, ettei loput tarvikkeet karkaa tonne lumihankeen. Ja seuraavaksi on sitten se kaikista eniten kainaloita kasteleva vaihe, nimittäin se makualustan pumppaus. Voi luoja, mä inhoon sitä. Voisin kai tässä samalla nytkytellessäni teille kertoa, että tosiaan tää makualusta, mitä tässä nyt yritän täyteen saada, niin on tämmönen Expedin 4 vuoden ajan makualusta. Eli niin kuin kuvasta näkyy, niin hyvin vahvasti ilmalla täytettävä ja sitten siellä on myös sellaista eristettä välissä, joka vähän blokkaa sitä kylmää, mikä tuolta maasta tulee. Näitä täyttösysteemejä on monenlaisia ja minä kun tätä ostin, niin enpä sitä sen enempää keskittynyt katsomaan, että minkälainen tässä justiinsa on. Ja en nyt tiedä, onko tämä paras niistä kaikista. Noniin, nyt se alkaisi olla täynnä. Eli tässä kyseessä matossa on tämmöiset kämmenenkuvat ja siinä niitä pitää sitten jonkin aikaa nylkyttää, niin tämä matto sitten täyttyy. Mutta eipä tässä sitten vielä kaikki, mitä minä täällä retkelläni tai retkilläni yleensä käytän. Mulla on myös tommoinen ihan solumuovialusta. Elikkä siis se näyttää tältä. Eli siellä on tämmönen folio,
Ja sitten tämmönen ihan basic telttapat ja tämmönen solumuovi toisella puolella. Ja tämän minä sitten vielä laitan tähän alle, että varmasti ei kylmähiivin jäseniä. Kas näin. Ja tässä minä sitten kötköttelen yöni. Että tällaisilla varusteilla minä sitten talvella metsässä yöni pärjään. Paitsi tietenkin onhan mulla makuupussi, mutta sanotaanko, että mun tämän hetken talvimakuupussissa ei ole paljon mainittavaa. Se on sellainen erään tunnetun merkin makuupussi ja siinä olisi komfiarvo -17, mutta en kyllä suin surminkaan haluaisi sitä lähteä sillä kokeilemaan, koska en luota siihen niin paljon. Se ei vaikuta niin hyvältä kuin mitä se lupaa. Mun entinen talvimakuupussi oli sellainen mammutmerkkinen ja siinä oli konfiarvo vähän korkeampi ja siihen kyllä pystyi luottamaan, se oli hyvä. Mutta sille kävi vähän hassusti, nimittäin koira pissi siihen. Eli se on nyt tällä hetkellä käyttökelvottomassa kunnossa. Olen kyllä ajatellut, että sen pesulaan veisin, mutta katsotaan tuleeko siitä mitään. Jos teillä on kokemusta makuupussin pesemisestä pesulassa, niin ihmeessä olisi mukava kuulla kommentteja. Voitte ihan tuohon alapuolelle niitä lisätä. Jep. Ei kai siinä mitään muuta tällä erää sitten, kun oottelemaan seuraavaa retkeä. Ja itse asiassa en kerro siitä vielä sen enempää, mutta se saattaa tapahtua pikkusen erilaisissa maisemissa. Näkemisiin! Moikka!